Tervetuloa Paulin pakeille. Tämänkertainen vieraani on Sessa Verkkoperä. Tervetuloa, Sessa. Kiitos. Mä ymmärsin, että sä oot jo pienenä perehtynyt tarotkortteihin. Mikä sai sinut semmoisen harrastuksen pariin? Joo, mun äiti osti mulle lahjaksi. En muista, olinko 11 vai nuorempi. Niin semmoisen korttipakan. Enkä nyt tietenkään muista, että kenen kirjoittajan kirja oli. Mutta semmoinen paksuhko tarot kirja, jossa oli niin kuin pitkätkin selitykset näistä korteista. No kelle sä povasit? No oikeastaan varmaan vaan lähinnä itsekseni tein niitä. Siitä on niin kauan, että en mä muista, että olisinko lukenut muillekin, mutta enhän mä siitä hirveästi mitään ymmärtänyt vielä pienenä. No mitäs sitten sen jälkeen, mitä tapahtui sun elämässä? Jaa, no tää onkin monimutkainen kysymys. No anna siihen yksinkertaisia ja selkeitä vastauksia. Eli että miten sun henkinen elämä sitä lähti kehkeytymään? Mä en usko, että lapsena vielä hirveästi oli mitään henkisen puolen asioita, paitsi että joitain jänniä unia mä näin. Minkälaisia unia? Mitkä sitten palas mieleen aikuisiellä myöhemmin. No yhdessä mä esimerkiksi lensin jollain valkoisella otuksella kouluun. Tai lensin siinä meidän Hämeenkylän taivailla. Ja silloin mä ajattelin, että se olisi lentävä hevonen. Mutta jälkeenpäin mä oon miettinyt, että se voisi ehkä olla myös valkoinen lohikäärme. Mm. No miten sä ajattelit semmoista unesta? En oikeastaan mitään ihmeellistä. Ehkä tuli Herkules mieleen, kun hänellä oli se lentävä hevonen Pegasus. No mitä muita unia sä näet siihen aikaan? No sitten mulla oli sellainen painajaistyylinen. En ole ihan varma, oliko se uni vai vaan joku sellainen visio mun pään sisällä merirosvon näköisestä miehestä, jolla oli sellainen iso veitsi ja tosi inhottava virne naamalla. Ja mä pelkäsin pienenä mennä nukkuu sillä, että mun jalat on peiton ulkopuolella, koska mua pelotti, että se viiltää mun jalkapohjat rikki, ja toi pelko oli itse asiassa mulla mukana, niin kun, että jos mä joskus kerroin siitä unesta mun ystäville tai kelle tahansa tuli nyt kertoneeksi, niin mä aloin itkeä, tai että se jotenkin se kipu yhdistyi mun johonkin, ja sit mä aloin vaan, tai niin kun mun teki tosi pahaa puhua edes siitä. Oletko sä jälkeenpäin miettinyt, että mistä se johtui, että sä näet semmoista unta? No sitten 5 vuotta sitten mä menin Australiaan vuodeksi ja mä olin viikon asunut sen nimisessä paikassa kuin Byron Bay, mikä on Australian itäisin kohta. Siellä sitten mun päkiät alkoi säteillä sellaista negatiivista energiaa, tai se tuntui tosi huonolta, ihan kuin siellä olisi jotain pakkautunut, mitä ei kuuluisi olla siellä. Ja sitten mun ystävät hieroi mua, itse hieroin, koitin kiviä vasten tai paljainvarpain kävellä tai palmuja vasten tai meressä jotenkin hiekalla hieroa. Mikään ei tuntunut auttavan, no se kesti about viikon.
Mutta sitten tapahtui jännä juttu siitä puolen vuoden päästä, kun mä olin niin kuin pimeäseen aikaan illalla venyttelemässä puussa. Se puu oli niin kuin kylän keskellä sellainen iso, missä oli paljon runkoa pitkin poikin, tosi pitkää vaakatasossa olevaa runkoa, ihana iso puu. Niin sitten siihen tuli viereen istumaan semmoinen, mitä mä sanoisin, 40-50 mies humalassa. Tuli syömään jotakin siihen puun päälle. Ja sitten mä ajattelin, että nyt mä näytän niin oudolta tässä venyttelemässä jalka jossain ylhäällä. Ja sanoin sitten, huikkasin hänelle, että et moi, et mä vaan tässä venyttelen. Ja sitten hän alkoi puhumaan, että hän tunsi Jeesuksen 2000 vuotta sitten. Mumisi sillai ruokaansa ja mua kiinnosti tosi paljon kaikki mennyt elämä ja sellainen sielujen uudelleen kohtaamiset sun muut, niin sitten mä ajattelin, että tää on nyt niin kiinnostava puheenaihe, niin menin lähemmäsi, kun mä näin sen miehen, niin se oli siitä mun painajaiskuvasta. Ja sitten, no sitten me juteltiin niitä näitä Jeesuksesta ja jostain, ja sitten hän alkoi jakaa, että jotain, että hänen veljensä oli jäänyt kiinni jostain jutusta pari vuotta aikaisemmin, että heillä oli perheessä kriisi, että sen takia hän oli siinä humalassa ja sitten yritti ehdotella jotain yökyläilyjuttuja, ja sitten mä hänelle sanoin, että tiedätkö, että musta tuntuu, että meidän sielut on kohdannut aikaisemmin ja että hän on tehnyt mulle jotain pahaa, ja kerroin siitä, että sen näköinen mies on ollut mun pään sisällä lapsesta lähtien iso veitsi kädessä. No mitä hän siihen sanoi? En muista. Ei hän varmaan siihen mitään ihmeellistä sanonut. No olisiko hän jossain edellisessä elämässä viiltänyt sun jalkapohjalta? No sitten myöhemmin mun elämään, tai itse asiassa siellä Australiassa mun elämään alkoi tulla merenneitoja. Ja hyvin vahvasti mä koen, että mä olen ollut merenneito jossain elämässä. Todennäköisesti jopa niin kuin tällä planeetalla. No missäpä muualla? No onhan niitä tuolla. Niin. Onhan niitä. Mä jossain vaiheessa 2016 törmäsin YouTubessa kaikenlaisiin erilaisiin kanavointeihin missä, ja sellaisiin informaatiopläjäyksiin eri tähtien, mitä nämä on? Planeetta. Roduista. Joo. Niin kuin eri tähtiroduista. Ja mietin, että onko mikään näistä, että mikä resonoi niin kuin mun itseni kanssa, niin olikohan se nyt Sirius B, missä mainittiin, että se on vesiplaneetta ja että sieltä on merenneidot kotoisin ainakin, mutta jälkeenpäin mä oon törmännyt, että ainakin mistä yksi toinenkin. Mistä noin delfiinit on kotoisin? No just sieltä myös. Ja valaat. Joo. Kyllä, kyllä. No minkälaista tuntuu olla merenneitä? Mulla on tällä hetkellä, opetan Helsingin merenneitokoululla. Yllätys. Ja opetan merenneitojoogaa lapsille leikkipuistoissa tai niissä, missä olen ollut töissä. Se on ihan tosi hauskaa ja se on ihana fiilis, kun ui sellaisessa pyrstössä ja kun keho menee niin kuin tällaista isoa aaltoa. Kiinnostaako poikia merenneitä koulutuksessa? Rohkeita. Joo. Et siinä pitää vähän olla semmoinen, ketä ei kiinnosta, mitä muuta ajattelee. Joo. Ja sitten, joo, kyllä osa uskaltaa kokeilla, mutta niitä on vielä vähän. Tässä aikaisemmin kirjoiteltiin, niin se oli selvä näkemys, että miten merenneidot harrastaa tiettyjä urheilulajeja. Niin kerrotko sen katsojille? No mun mielestä ihan selkeästi baletti on merenneitolaji, koska siinä sulla on
jalat yhdessä ja ne tekee erilaisia juttuja. Ja sitten jos itse kokeilee, että laittaa jalat silleen balettiasentoon, niin se, koska sulla on jalat yhdessä, niin se energia nousee sieltä ihan erillä lailla kuin että meillä on kaksi jalkaa erillään toisistaan. Ja sitten kun energiaahan me saadaan maasta, myös varmaan yksittäisistä jaloista se nousee sieltä, mutta jotenkin eri lailla se nousee ja sitten siitä tulee niinku yhtenäinen siitä ihmisestä, että se selkäranka jatkuu ikään kuin jalkojen välistä maahan. Sitten luistelu on vähän vastaavaa kuin baletti. Varsinkin taitoluistelu. Varsinkin taitoluistelu, kyllä. Ja siinä on itse asiassa merenneitoasento, merenneitoliuku. Sellainen, missä jalat on toistensa niin kuin näin ristikkäin. Entäs taitovoimistelu? Kun ajattelee nuorten tyttöjen lajeja. Niin. No ehkä enemmän tanssi. Mä mietin, että mulla on siis sellainen visio päässä, mistä mä oon haluaisin elokuvan tehdä ja olen kirjoittanut runoja ja tehnyt niistä sitten lauluja tai räppiä, missä merenneito on merirosvolaivassa vankina ja sitten se saattaa roikkua jossain tangossa tai jaloista tai roikkuu jossain ja sitten mahdollisesti rakastuu johonkin ihmiseen ja haluaisi jalat, koska eihän merenneito voi olla ihmisten maailmassa hirveästi, paitsi jossain sirkuksessa, akvaariossa ja jee. Kylmäammekin on liian pieni. Niin, ja toisin kuin Ariel, jonka sitten merinoita taikoi ihmiseksi ja menetti äänen, niin tämä merenneito olisi sen pyrstö olisi viilletty keskeltä kahtiin, jolloin sillä olisi pelkästään kaksi lihasta. Ja en tiedä, onko siellä ruodot, missä kohdassa kaloilla on ruodot siellä ja miten, mutta että kasvaisiko sit siihen se meidän luusto. Joo. Vähän niin kuin, koska sit käytetään niitä kahta osaa vähän eri lailla. Ja sitten tulee se, että okei, sulla on pyrstön näköiset jalat. Mitä sä teet, jos sä haluut mennä jonnekin ihmisten maailmaan? Sä laitat korkokengät jalkaan ja pitkän hameen sinne nilkkoihin asti. Ja sit sä kävelet sillain ihanasti, tyylikkäästi, naisellisesti. Niin kun. No missä vaiheessa tämä elokuvan käsikirjoitus on? Ei sitä ole tehty ollenkaan vielä. Oletko ajatellut tehdä? Saa nähdä. Se, joo. Ei sitä tiedä, jos joku elokuvatuottaja katsoo tämän sun haastattelun ja toteaa, että tämä on mahtava idea. Niinpä, mutta me tarvitaan siihen merirosvolaiva. Ja no, Renny Harlinilla on erilaisia suhteita. En mä tiedä, ehkä. Joo. No mitä sulla tapahtui niiden tarotkorsien ja tämän Australian reissun välissä? Sä kirjoitit, että sä oot käynyt muun muassa Dubaissa ja Intiassa. Mä en oo käynyt Dubaissa. Aivan okei. Okay. Siis Intiassa oikeastaan mun henkinen herääminen lähti etenemään tai alkoi. Kun mä kokeilin joogaa ensimmäisen kerran ja totesin, että mä oon todella huono tasapainossa, heikko pysymään niissä asennoissa ja jäykkä, eli hyvin vähän joustava. sitten sen jälkeen mä aloin kiinnittää huomiota mun asentoon. Esimerkiksi mun keskimmäinen veli kutsuu mua ryhtivahdiksi, koska välillä jos mä näen jonkun ihmisen, jolla on siis todella huono ryhti tai sen pää on puoli metriä edempänä sen kehosta, niin sitten mä saatoin mennä koputtaa olkapäät, että hei, anteeksi häirintä, mutta sulle saattaa tulla tosi paljon ongelmia, jos sä et niin kun pidä huolta, että minkälaisessa asennossa sä olet. Ja nykyään, kun on kaikki
puhelinjutut ja näkee Joo. siis tosi paljon, kun on näin, niin mä jotenkin tuntuu. Kävitkö sä koputtelemassa ihan vieraita ihmisiä? Joo. Joo, silloin tällöin. Miten ihmiset suhtautuu? Kiittää. Vähän hämmentyneenä, mutta muut korjaa asentoa ja kiittää. No sä haluat kertoa, niin, että mitä tapahtui Niin Intiassa joogasin ekan kerran, jonka jälkeen mä sitten aloin availemaan mun. Mä huomasin, että mulla on ihan jumissa tää, eli mikä tarkoittaa, että vetää olkapäitä, kun on tää lihas kiree. Yeah. Mä aloin availemaan sitä, mikä myös alkaa avaamaan sydäntä, yeah. koska jos sydän tulee esiin, niin sit se alkaa säteilee energiaa eri lailla. Ja sitten mä kävin uudestaan Intiassa ja vielä kolmannen kerran Intiassa, olin koko talven 2014-2015. Ja silloin mä kävin joogaohjaaja intensiivikurssin, se kesti kuukauden ja oli todella intensiivinen, tehtiin joka päivä juttuja. Ja toinen viikko oli tosi haastava niin kuin kehollisesti, mutta sitten se alkoi helpottaa ja siellä puhuttiin chakroista ja olin lukenut sitä ennen semmoisen Diana Cooperin kirjan kuin A Little Light on Ascension, mikä räjäytti mun tajunnan ja kun mä ekalta sivulta lähtien meni kylmiä väreitä, kun mä luin, siinä puhuttiin enkeleistä, mitä ne on, miten niiden kanssa voi kommunikoida, mitä sielu tai henkioppaat on, chakroista myös kerrottiin enemmän kuin siellä kurssilla. Ja mä aloin niin kun ymmärtää, että okei, tässä on vähän muitakin juttuja. Ja sitten planeetan tämä ylösnousemus 3D-stä 5D-hän. Onko ylösnousemus oikea sana? On se tässä ohjelmassa. Niin, taivaaseen astuminen oli Google-käännös Ascensioniin. No, ehkä 5D on taivas, jos se on se. No sen jälkeen tulee 6D ja 7D, että niin. Ei ne siihen lopu. Ei ne siihen lopu. Mutta kyllä sanotaan, että tämän ohjelman katsojat ymmärtää, mitä se tarkoittaa. Aivan. Joo. Niin se oli upea kirja. Ja sen jälkeen mä itse koin sen siellä joogakurssin aikana ja jälkeen. Ja sitten kun mä tulin takaisin Suomeen, niin no ensinnäkin mä huomasin sen eron, että minkälaisia ihmisiä Suomessa asuu. Ja minkälaisia Intiassa? No toki enhän mä hirveästi tavannut intialaisia verrattuna siihen maan suuruuteen, mutta... Niin sieltä vasta Intiassa henkisiä ihmisiä. Joo, kyllä, aivan. Että sulla oli niinku suppea otos siitä kansakunnasta. Suppea otos, mutta siellä oli myös kansainvälisesti henkisiä ihmisiä. Kyllä, kyllä. Että mä tarkoitin, että se oli henkinen keskus. Kyllä, joo. Ja sitten koska mulla oli avautunut se energia... Keho ehkä, voiko sitä niin kutsua, että se avautui tai heräsi tai meni päälle tai mitä tahansa, lähti purkautumaan kehosta jotain, en tiedä mitä, traumoja tai jotain, koska kun menee lihakseen syvälle, niin sit sieltä lähtee jotain stressiä, mikä on kertynyt vaikka 10 vuotta sitten. Olisiko se, että ne on sinne tunnekehoon mennyt ensin ja sieltä sitten sinne fyysiseen kehoon? Todennäköisesti, joo. Voi olla myös ihan sitä, että kylmä nostaa hartiat korviin. Mutta joo, voi olla ehkä tunnekeho. Onko tunnekeho ja energiakeho vielä eri asiat? On. Okei, okay, joo. Australiassa mä huomasin sen, että jos mä vietin aikaa yhden ihmisen kanssa, kenellä oli todella huono ryhti, pienikokoinen nainen, mutta todella huono ryhti, niin mä huomasin, että mä niin kuin otin hänen sen tuntemuksen, vaikka hänestä ei ehkä itse tuntunut huonolle ollenkaan, kun hän oli tottunut siihen, mutta mua alkoi ja sitten mä niin kuin yritin itteeni avata vielä enemmän. Joo. Sä oot varmaan ollut selvä tuntonne, eli että sä oot tuntenut toisten ihmisten tunteet ja ilmeisesti imennyt niitä ja he on ehkä vienyt sun energiaskin. Se on hyvin raskasta kyllä tuntea toisten tunteet, mutta... Ehkä mä osittain koen, että mä pystyn jotenkin jeesaamaan niitä sitten avaamalla mun omaa kehoa, koska sitten mun kehosta lähtee toivottavasti jotain paremman tuntusta, miltä heistä itsestä tuntuu.
Lähteekö se kehosta vai sydämestä? No sydämestä varmaan enimmäkseen, koska sitä siinä niin kuin avataan. Sä mainitsin niissä kirjoituksissa, että sä oot tykännyt olla puussa. Niin kerropa siitä vähän katsojille. Puut on ihan parhaita parantajia. Niiden se energia on, no se on luontoa. Siitä saa suoraan happea. Ja jos on jossain kosketuksessa puuhun, niin siitä ei voi tulla negatiivista energiaa siitä puusta, niin kuin ihmisistä voi ehkä tulla. Mä joskus näin sellaisen animoidun videon, missä valkoinen tikkuukko lähtee kotoa. Sitten se kävelee, kohtaa jonkun, kenessä on osa mustaa, ne halaa, se musta siirtyy siihen valkoiseen ukkeliin ja toinen tulee valkoiseksi. Sitten se jatkaa matkaa, kohtaa jonkun toisen, joka on kans osittain musta, ne halaa ja sitten se saa taas. Sitten se menee kotona itse mustana, mutta silloin siellä koira. Koira tulee syliin, niin se mustuus poistuu. Mutta tuleeko siitä musta koira selkeä? En tiedä, mitenköhän koirat sitten. Välillä mä mietin, että voiko eläimet sairastua, jos niin kun heidän omistajansa ei voi hyvin. No miksei? Niin. Jos ne ottaa kantaakseen. Niin. Ne on hyvin empaattisia eläimiä. Mm. No mitäs muita keinoja sun mahdottaa itseäsi? Puun lisäksi. Niin. No sitten on hengitysharjoituksia. Yksi mun lempi on aloittaa päivä sille, että mä oon vielä sängyssä just herännyt, laitan kädet vatsan ja sydämen päälle ja 4 sekunnilla keuhkot täyteen. 4 sekuntia pidätystä tai 4-8 sekuntia ja sitten 8 sekunnilla tyhjäksi. Ja tätä vaikka 20 kertaa, niin sitten se energia palaa meihin itseemme. Kun taas joku ehkä ottaa puhelimen käteen ja keskittyy heti muiden maailman ongelmiin. Eli hengitys. No sitten on muita hengitysharjoituksia, vaikka Wim Hof, missä se on tosi nopea ja tahtista ja sitten siinä pidätetään hengitystä. Aivan uskomaton kokemus. 11-minuuttinen video löytyy YouTubesta, jos joku ei ole vielä kokeillut. No sitten on niinku kosketus. Niinku lihaksien hierominen, puristelu. Joo, se on tosi tosi hyvä, koska siinä samalla purkaa itsestä pois ja antaa itselle rakkautta. Kun voi olla, että jos asuu vaikka yksin, niin ei välttämättä saa sitä kosketusta keneltäkään. Niin se on tosi hyvä muistaa, että minä itse voin antaa itselleni kosketusta. Onko sulla tuo reikihoito tuttua? On. Mä kävin reiki ykköskurssin joskus. Eikö se perustu just siihen, että kosketetaan toista? Joo. Ja sitä voi tehdä myös itselle. Sitä juuri tarkoitinkin, että voi antaa itselle omaa energiahoitoa. Joo, ja siinä on just tärkeä myös se hengitys, että pitää sen flown. Sitten yksi, niin sormien venyttely. Tämä keksin joskus, kun mulla oli semmoisia ahdistuneita hetkiä, niin mä aloin venyttelee sormia, kun muistan oppineeni, että tai vyöhyketerapian mukaan meillä on kädessä koko meidän keho. Yeah. Samaten jaloissa. Ja toista sanoa, että myös korvissa. Okei. No joo, välillä voi vetää korvia kans alaspäin, niin se auttaa. Tai vähän tonne sivuille. Yeah. Se auttaa kyllä. Mutta sormia kun venyttelee noin 0,5 minsaa per sormi, niin sieltä kans purkautuu jotain ja sit voi heti paremmin. Mutta se on juttu, että ei sitä jaksa aina tehdä. Yeah. Sitten on semmoinen tapping. En hirveästi tiedä siitä, mutta tiedän jotain, että vaikka otsaa, yeah, täppää tai leukaa tai sitten yksi on tää. Mikä kohta toi on pallea? Siitä jos täppää, niin se. Mikäs sakra sillä kohdalla on? Onko siellä solar plexus? No, niin, minäkin muistelin. Joo, se on itsevarmuus, eli jos on epävarma, niin kun se sitä siitä energiaa siirtää ylöspäin.
Ja välillä tuntuu, että koska, okei, siis 2015 tämän joogakurssin jälkeen mä aloin tuntea mun ympärillä olevien ihmisten energian. Ja usein se saattoi olla tällä alueella. Ehkä osittain siksi, että ihmiset ajattelee seksuaalisia ajatuksia ja niiden se energia velloo tällä alueella. Eli että kyse on juuri sakrasta? Ei vaan kakkonen. Joo. Niin. Tai en mä tiedä kumpi. Kumpi se on se mun mielestä seksuaalienergia on siinä kakkosen kohdalla. No mä en ole ihan niin tarkkaa tiedä. Joo, mun mielestä. Mutta sanotaan, että alapäässä kuitenkin. Joo, ja sitten jos itse pääsääntöisesti on energia täällä, niin se tuntuu tosi alhaiselta ja kuumalta. Ja sitten niin vähän jopa inhottavalta, niin sitä yrittää saada etenemään, koska se on paljon kivempaa se energia, kun se nostetaan tänne ylös. Niin sitten just kaikilla niin kuin kosketuksen avulla, mistä tahansa suunnasta, niin kuin niin saa nostettua sitä energiaa ylöspäin. No sulla tuli sessa kirjallista aineistoa aika paljon, että sulta se tarina ryöpsähti, niin sä et ehtinyt 5 viimeistä vuotta kirjoittaa, niin mitäs 5 viimeisen vuoden aikana on tapahtunut? Eli mä tulin Australiassa, se oli 2017. Se paikka näytti merenneito maailmalta. Tosi paljon siellä oli ihmisiä, jotka muistutti mua merenneidoista, mutta siellä oli myös keijuja ja merirosvoja ja sotureita ja jopa ihmissusia ja vampyyrejä. Eli siis mun mielikuvitus lähti varmaan kaikista jutuista, mitä mä oon ikinä kattonut, videoita, sarjoja, leffoja, muodostaa niin kuin eri ihmisistä erilaisia sielun kokemuksia tai jotain, että miltä ne niin kuin näyttää, ja sitten lähti muodostamaan erilaisia tarinoita, ja sitä kautta on tullut näitä runoja ja näytelmän käsikirjoituksia ja sellaisia. Niin mä tilasin sitten ensimmäiset merenneidon pyrstöt sinne, ja opettelin myös pyörittää keppiä sormien välissä. Ensiksi mä huomasin, että tämähän on tosi hyvä energianpurkuliike, koska se on sorminäppäryyttä ja sieltä sitten lähtee, mitä tahansa liikuttaa, niin energia liikkuu, eiks niin? Ja sitten mä tulin takaisin Suomeen ja mua alkoi kiinnostaa miekkailu. Niin mä menin sitten saksalaisen pitkämiekan peruskurssille Oliko se jonkun merirosvoelämän peruja? Musta tuntuu enemmän, että viikinkiajan. Kyllä, kyllä. Ehkä. Koska viikingeillä on vähän vastaavat miekat. Ja mitäs muuta? Sitten mä yhdessä työhaastattelussa tapasin mun nykyisen hyvän ystävän, joka rakentaa tällaista taistelulajia vähän niin kuin, missä se voi olla pehmeä meditatiivinen tanssi tai sitten siinä voi oikeasti käyttää voimaa ja niin kuin oppia tekniikkaa eri taistelulajien osaajien kanssa. Ja sitä kautta mä oon tutustunut semmoiseen porukkaan, jotka kehittää koko ajan meidän taisteluskillejä. Ja meillä on treenejä kerran 2 viikossa. Sitten mä kävin jousiammuntakurssin, tällaisen ratsujousiammuntakurssin. No mistä elämästä se periytyy? En tiedä, varmaan jostain heimo. Onko se intiaani elämä? Niin, en tiedä. En ole vielä käynyt Jenkeissä, siellä varmaan tulisi sitten visioita. Mä koen, että jos joku maa kutsuu mua luokseen ja mä meen, niin sit mä alan näkee erilaisia asioita. Joko unessa tai sitten vaan tulee mieleen jostain, sillehän ne tulee. Kyllä. Tai kohtaan ihmisiä, jotka muistuttaa mua ja sit tulee joku semmonen tilanne, että me tiedetään
varhaisemmasta elämästä. Joo, sitten mä kävin myös samurai, tai tällaisen japanilaisen taistelulajin kurssilla, ja välillä käyn treenaa sitä taitoa. Sulla on selvästi eri elämistä, erilaisia taitoja, joita sä hiot nyt. Joo, mä luulen kans. Kyllä. Ja sit ne tulee tuossa välillä jo kysyä, että joku sä oot ruvennut ratsastamaan. Mä oon. Mun yksi ystävä omistaa hevostallin ja mä kävin ohjaamassa siellä joogaa viime vuonna. Varmaan nyt alkaa taas, kun alkaa ilmat lämpenee, koska se on semmoinen kylmä tila. Ja mä ehdotin hänelle, että mä en tarvii rahaa niistä tunneista, että mä haluan oppia. Päästä hevosta kanssa tekemisiä. Joo, ja ratsastaa, koska mä tiedän, miten ammutaan jousipyssyllä hevosen selässä, mutta mä en ole vielä kokeillut sitä. Kyllä, mä oon vasta ollut sen jousiammuntakurssin. Kuulostaa intian elämältä. Niin, eiks niin? Joo, niin se on nyt sitten tulevan kesän projekti, päästä hevosen selästä ampuu. No meillä alkaa seessa tämä haastattelu aika pikkuhiljaa loppua, niin mikä on se viesti, minkä sä haluat sanoa tämän ohjelman tuleville katsojille? Ihan sama, minkälaisia ajatuksia tulee, mitä haluaisi luoda tai kokeilla tai tehdä, niin jos sä et tee niitä, niin kuka tekee? Et ne tulee sulle jostain syystä ja ne yrittää ohjata sua varmaan sille polulle, millä kuuluu olla. Tai just se, että me ollaan täällä luomassa asioita, toivottavasti hyviä, mitkä hyödyttää muitakin ihmisiä ja planeettaa ja muuta. Mut joo, seuraa johdatusta ja intuitiota ja sydäntä ja äläkä pelkää uusia juttuja, koska elämä on paljon hauskempaa ja kivempaa, jos uskaltaa elää. Kiitos, Sassa.